Hei Suli Veisuli kaikille. Morjes. Ollaan tässä Eetun kanssa hieman oltu temuamassa, niin kuin näkyy, on vähän märkää vaatetta päällä, mutta itse asiassa ollaan tehty aika tärkeitä asioita. On käyty demonstroimassa soutuveneen turvallisuutta, sitä, että mitä tapahtuu, jos se keikahtaa, miten se saa keikahtamaan, miten se kelluu täytenä vettä, miten veneeseen pääsee kyytiin, kun se on nurin ja montaa muutakin asiaa. Siinä on monenmoista ollut joo. Soutuveden meidän on monta kertaa just semmoinen väline, että sillä liikutaan verkoilla vielä pitkälle syksyyn, aika monta kertaa yksin, niin on tosi tärkeää, että väline on kunnossa ja sitten on itsellä tiedossa se, että miten se vene toimii. Ja tämän tulevan videon juttuja kannattaa kyllä käydä sitten itsekin testaamassa omalla veneellä, miten onnistuu, että jos vahinko sattuu, niin miten siinä tilanteessa tulee toimia. Meillä nyt on turvallisuusasiassa huomioida, meillä on kuivapuvut päällä, mutta se ei poista sitä tosiasiaa, että kun tuossa 4-5 kertaa paketti kipatti, niin alkaa olemaan vähän viileä jo. Ja... Kyllä, syksyinen Vesijärvi ei kauheasti lämpöä tarjoa. Ei tule enää hellyyttä niin sanotusti. Mutta ihan ensimmäiseksi me lähdettiin Eetun kanssa tuosta kahdestaan testaamaan, että miten soutuvene kaatuu. Ja oikeasti miten nopeasti se tapahtuu, kun se tasapainopiste menee yli ja se hörppää ekana vähän vettä, vähän enemmän vettä ja sitten kun se kaatuu, niin mitä sitten tapahtuu? Kyllä. Ja kyllä sit sai ihan kaatamalla kaataa, mutta... Joo, kyllä sitä sai kaatamalla kaataa ja sai ottaa vettä sisään aika paljon ennen kuin se kaatui, mutta sitten saman tien vastapainoksi se, että miten helposti sen veneen saa käännettyä takaisin oikeaan asentoon, plus sit se, että kohtuullisen vaivattomasti pystyy kiipeämään myös kyytiin. Kyllä. Ja Päijänin osalta oli vielä hyvä, tuli nyt testattua myös sekin, että miten se toimii, kun se on täynnä vettä. Eli tuosta kahdestaan, kun ollaan veneessä ja vettä on vyötäröön asti, niin hyvin se kelluu silti. Kyllä se kelluu. Vähän kiikkerämmäksi se muuttuu, mutta kyllä soutaat pystyy. Eli pääsee oikeasti rantaan. Ja samalla tuli testattua se, että otetaan tulppa pois veneestä. Ja totta kai se täyttyy vedellä, mutta hyvistä pystyy senkin jälkeen soutamaan. Niin hyvät kellukkeet siinä oli. Kyllä. Se 10-15 senttiä jää heittämällä joka puolelle. Joo. Laitapinnalle. Joo. Mutta tärkeintä soutuveneessä on kyllä se, että se ei tietenkään saa missään nimessä upota. Ja sitten se, että tuossa Päijännissä on helppoa vielä se, että nuo kellukkeethan tuo sen verran sitä, että se kääntyy helpommin myös oikein päin. Että siinä on nostetta itsessään jonkun verran jo. Kyllä. Ja paino siinä on pohjassa, että kun se saa vähän keikautettua, niin se lähtee siitä kyllä kippaamaan. Mitäs toi sitten saa käännettyä? Et me nyt tuossa matalassa kokeiltiin, niin se on silloin helppoa, kun saa tassut pohjaan, niin sen pystyy tietysti kääntämään. Mutta sitten syvemmässäkin vedessä, niin kikkojahan sulla oli siihen olemassa. Joo, eli tuossa matalassa, niin jos jalka ylttää, niin se on muuta kuin ponnistaa laidasta, niin se pyörähtää sitten tosi kevyeen ympäri. Mutta sitten jos oikeasti on syvä alla, niin siinä saa vene kun on nurin päin, niin kölistä kiinni käsillä ja tähän paarteen päälle seisomaan, kun se on nurin päin, niin siitä se lähtee hiljalleen kääntymään oikein päin. Jos on kaveri mukana, se voi vähän jeesata toiselta puolelle. Joo. No se kaveri auttoi, kyllä se huomattiin tuossa jo huomattavasti, että pystytään kahdestaan tekemään, niin siihen saa selvästi vääntöä. Ja sitten se on vielä helppo saada kaveri kyytiinkin, että jos ei nyt ole sitten itsellä välttämättä voimia enää nousta, mutta jos on kaveri kyydissä, niin voi vähän ottaa niskasta kiinni ja kyllä vetää kyytiinkin siinä vaiheessa. Mutta yllättävän helppohan tuommoiseen soutuveneeseen on, kun se on täynnä vettä, niin nousta, koska... Joo, kyllä se matalammaksi muuttuu. Joo, ja sitten se on aika helposti se matala laita. Mutta se on myös tärkeää, että sitten vaan opetellaan se, että noissahan on teillä kahvat. Toi ilmeisesti ihan pitää olla varusteena. Se on ihan jo vaatimusten mukainen pelastautumiskahva. Eli se, että saadaan jalka heilautettua laidan yli, otetaan kahvasta kiinni ja vedetään itsensä kyytiin. Kyllä, sit kierähtää aika ketterään sitten. Joo. Mutta sekin on sellainen homma kyllä, mitä suosittelen vähän tutustua ennen kuin enemmän, varsinkin kylmissä vesissä pyörii. Joo. No tää olisi tietysti, näitä hommiahan kannattaisi testata mökkirannassa kesälämpimillä. Ehdottomasti. Et jos paljon vesillä soutuveneen kanssa liikkuu, niin ei sitä tiedä koskaan, kun se vahinko ei tule kellokaulassa. Näin se on. Ja kannattaa sitten, mikä vene nyt sattuu olemaankaan, niin selvittää, että sillä oikeasti, että se ei mene kuin kivipohjaa. Nimenomaan. Siellä on kelluketta. Joo, se on aika tärkeä. Mutta tuossa just tuli testattu, että 2 ukkoa istuu veneessä ja vene täynnä vettä, niin se kelluu ihan hienosti. Ei ollut mitään hätää. Siis soutaminen oli vähän raskaampaa, mutta soutaminen onnistui kuitenkin. Kyllä. Joo. Ja sit sä vielä testasit itsekses vielä sen, että
miten saa keikaa otettua, mutta silloin kun itse tippuu veneestä, niin se harvoin täyttyy vedellä se vene. Joo, se ei paljon, vajaa, no 10 litraa ehkä nappas vettä tonne. Se on siinä, kun koittaa kaataa ja kun lähtee ponnistaa oikein, niin se vähän hörppää siitä, se on niin nopea se liike sitten, että kyllä siitä väitän, että ei jää ennen millään tää kyvistä, kun vene kaatuu. Mutta sanotaan, että sillä, että jos pysytään tuolla niin sanotulla upotetulla keskilattia-alueella, niin tosi vaikea sitä venettä on kaataa. Et kyllä se piti niinku reunan päälle tai laidan päälle melkein nousta, niin sitten rupeaa ekana vähän hörppimään ja sitten se kippaa. Kyllä, sitten sehän on, seistää siellä missä pitää, niin turvas ollaan pääsemässä. Ja vaikka soutuveneessäkin, niin kuin moni sanoo, että ei tykkää seistä soutuveneessä, niin siellä pakko on seistä. Siellä turvallisempaahan se istualtaan siellä aina on. Näin se on veneessä ylipäätään. Mutta joku fiksaatio on päässä, että aina pitää seisaltaan kalastaa kuitenkin. Se on niinku semmoinen tuntumaan parempi. No, pääsee vastapommia heittämään. Mutta vaikka nämä nyt oli tehty tällä demoluontoisesti, niin puhutaan kuitenkin turvallisuudesta, vesiturvallisuudesta. Nyt eletään kylmiä aikoja. Kuivapuku on äärimmäisen hyvä varuste. Voisi sanoa, että jopa semmoinen omalla tavallaan niin kuin henkivakuutus tuolla vesillä. On. Mutta sen takia just olisi hyvä testata, ymmärtää sen veneen ominaisuudet, ymmärtää, että jos vahinko käy, miten tullaan ylös. Niin sen takia olisi tosi tärkeää, että kesäaikana, kun olette siellä mökeillä, rannoilla, testaatte omia vehkeitä, soutuveneitä, niin joskus käyttäkää semmoinen tunti aikaa. Sen saa helposti tyhjennettyä veneestä rannassa, se ei paljon sit vaadi, niin pääsee liikkeelle. Ja se, että kamojen kanssa aina kamat tasapainossa, että varsinkin jos yksin liikut, niin pyri pitää sillä, että se vene on balanssissa. Kyllä. Mutta tässä on niin paljon kelluketta, että tässä melkein voisi sanoa, että se on ihan sama mihin päin lattialle kamat laittaa, niin se on aika lailla balanssissa. On se, kunhan ei 10-heppasen koneen kanssa on yksinään tuo perässä. Niin no, sitä ei taida oikein, taitaa kilpitehona lukea 3 kilowattia, että se taitaa tarkoittaa 4 hevosvoimaa. Mennään niiden mukaan. Kyllä se kannattaa pysyä niissä. Yksi asia, mikä myös liittyy vesiturvallisuuteen ja veneturvallisuuteen, on siellä rannassa toimiminen, ettei satuta itteensä ja horjahda. Ja soutuvene on kuivalla maalla paljon kiikkerämpi kuin vedessä, voisi sanoa. Niin se soutuveneen sen nouseminen rannalla on myös tärkeää, että se tehdään oikein. Ja Eetu lupasi nyt meille kertoa, että miten Päijäniin kannattaa kiivetä. Mä kerroin joo. Eli siitä on jotain kyselyä tullut, että minkä takia keulassa on toi pikku taso, astin taso tuossa keulassa. Eikä se ole tasainen, että siinä olisi mukavampi makoilla sitten tuolla järvellä. Niin siinä on ihan syynsä, että kun se tulet rantaan, sä saat jalan tohon ja se painopiste pysyy ihan siellä pohjassa. Niin tää ei tästä niinku, tää ei keikahda mihinkään. Sitten sä saat toisen jalan viereen, niin se on oikeesti paljon helpompi tulla rantaa. Versus se, että sä seisot tässä, niin tämähän on niinku, siitä kippaa tosi helposti kyvistä pois. Et se on ihan mietitty juttu toi. Ja turvallisuuskysymys sekin. Joo. Ja se kannattaa varmaan vielä mainita myös se, että tuossa kun äsken upoteltiin ja käänneltiin ja pyöriteltiin, niin airot kelluu. Kyllä. Eli ei pääse uppoamaan. Jos moni miettii, että airoja noistakin on tullut aina se, että kelluuko ne, niin ne ei pääse hirveän kauas karkuun kaveristaan. Joo, vähän sai uida perässä, mutta ei paljon. Saatiin kyyti. Voisi tähän loppuun vielä oikeastaan summata sen semmoinen vanha hyvä viisaus, että vesille lähtiessä mikään ei ole niin tärkeää kuin se, että vesiltä tullaan myös takaisin.
Se on yllättävän tärkeä homma ja se ei kauhean monella käy välttämättä mielessä, kun sinne lähtee. Ei varmaan kukaan mieti sitä, että entä jos mulle käy jotain. Ja ehkä nyt tähän meidän nykyisenkin varustukseen, vaikka oli kuivapuuta, että jos yksin tuonne vesille lähtisi, kannattaa ne paukkuliivit laittaa vielä tuohon päälle. Et jos sattuu käymään jotain tai sattuu käymään sillä, että vene karkaa tai jotakin vielä ikävämpää, niin kyllähän se näilläkin pysyt pinnalla, mutta sitten paukkuliivien kanssa on vielä helpompi sitten kelluu vähän pidempi matka tarvittaessa. Mutta tosissaan tärkeintä on se, että tietää mitä tekee ja tietää mitä tekee, jos käy jotain. Niin sen takia se harjoittelu, sen oman veneen ominaisuuksien tunteminen ja oikeanlaisen välineen, turvallisen vesikulkuvälineen valitseminen on aika isossa roolissa. Harrastaa sitten mitä tahansa. Se on just näin. Ei muuta kuin Eetulla lähdetään nyt vaihtamaan kanssa kuivaa lippahattua. Tehdään se. Lähdetään lämmittelemään. Kiitoksia kaikille. Moi. Kiitos.